Tapparan hyökkäjä Elmeri Kaksonen, onnittelut voitosta. Kaadoitte liigakärki Kärpät maaleihin 3-2. Päällimmäiset fiilikset heti tuoreen ottelun jälkeen. No, tosi hyvät fiilikset. Tosi tärkeä voitto meille tuossa noin. Että yksi piste saatiin vain viime viikon lopulta. Tosi tärkeä voitto oli nyt joukkueelle henkisesti ja varsinkin, että millä tavalla se tuli, että jokainen ei uhrautu hyvin, tosi hyvin joukkueen eteen ja vaiskin hommia hyvin kentällä. Käydään ottelua hieman eräkohtaisesti läpi. Tosiaan ensimmäinen erä tosi hyvä teiltä ja hyvin pysyi viisikko kasassa ja saitte siinä erän aikana 1-0 johdon. Miten itse summaista avauserää? No, eka erä oli kyllä ihan tosi hyvä, tosi vauhikasta peliä. Aika 50-50 ehkä molemmilla oli 1-2 maalintekopaikka, mutta onneksi päästiin sitten tosiaan 1-0 erätauolla. Toinen erä, siihen hyvä alku, 2-0 johtoon. Mitä sitten sen jälkeen tapahtui? Kärpät tuli erässä sitten 2-2 tasoihin ja vähän niin kuin paine siirtyi Kärpille. No, vaikea sanoa, että mitä siinä tapahtui. Että kyllähän tämän jälkeen on vähän semmoinen momentumin peli, että jossain vaiheessa peliä tulee aina semmoinen huonompi jakso, mutta tällä kertaa sitten pelähtää pari verkkoakin siihen omiin, että vaikea se on tälle äkkiseltään sanoa, että mistä se johtuu, että 2 pussia siihen kaveri teki, mutta hyvin nousti ja kerättiin itsemme siihen ja onneksi traavittiin se voitto. Tosiaan kolmannessa erässä hieno 3-2 maali Miksalta ja sitä kautta sitten lopun hyvällä puolustuspelaamisella taisteluvoitto. Mitäs kertoo joukkueesta, kun pystytään niin kuin tavallaan, kun ollaan purjeessa, niin kääntämään sitten ottelu voiton puolelle? No, kyllähän se kertoo sitä, että on tosi yhtenäinen joukko ja jokaisella on niin kuin halu pelata tälle jengille. Että eihän se tietenkään kivaa ole, että mustelimia tulee kuin kiekkoja blokkailla, mutta sen se voittaminen aina vaatii, että pienet asiat tehdään hyvin ja miten palataan tälle joukkoille. Että kyllä se on huomattavasti mukavampi, jos pelin jälkeen tuolla kopissa olla hymyissä suin voiton kerran kuin surullisena tappion kanssa. Toteutuuko sun mielestä tänään kentällä ne asiat, mitä Tapparalta vaadittiin? No, kyllä oikeastaan. Totta kai eihän meiltä tänään mitään hienoa hyökkäyspelaamista silleen nähty, mutta kärkikamppailu, tietenkin tiukka peli ja voittohan se on asia, mikä tässä merkitsee, että tulee se tavalla millä vaan. Millainen vastus liigakärki Kärpät tänään oli? No, erittäin hyvä, että siellä on hyviä pelaajia paljon ja kärki on hyvä ja laajalta rintamalta löytyy ratkaisuvoimaa, että kyllä siinä ihan täyden päivätyö saa tehdä, että pystyy niin kuin pitkässä juoksussa sitten vaikka paras 7 voittamaan sellaisen sarjan. Mitä tämä ottelu kertoo niin kuin Tapparan tasosta tällä hetkellä? Tämä varmasti toimii aika hyvänä tason mittarina, kun kärki kamppailu. No, en me tiedä, mutta kyllähän se kertoo sellaisia yleisiä asioita, että yhtenäistä pelaamista löytyy ja viisikko puolustaminen on ihan ok tasolla, että semmoista terävyttä hyökkäyspeliä ja ehkä hieman enemmän semmoisia maalipaikkoja luomisia, sellaiseen pitää vielä petrata. Olit tuossa tosiaan pitkään poissa, mutta nyt sitten pikkuhiljaa taas alkanut vakiinnuttaa paikkaa kokoonpanossa. Miltä oma peli tuntuu ja mitä mieltä omista otteista? No, nyt on tosiaan tässä näin varmaan viimeiset 6-7 peliä, niin päässyt vähän paremmin juoneen mukaan, että vähän on saanut minuutteja enemmän lisää ja vastuu on vähän kasvanut siitä, että tosi kiva on ollut taas pelata pitkästä aikaa. Alkukausi meni niin kuin rikkonaisesti ja siinä meni tosi pitkä aika ja kyllähän se aina oma aikansa ottaa, niin kuin pääsee sitten taas pelirytmiin kiinni. Missä vielä toivot itseltäsi parannettavaa? No, kyllä semmoista hyökkäyspää haastamista ja semmoista niin kuin kokonaisvaltaisempaa pelaamista tietenkin, että kaikissahan tässä pitää kehittyä. Nyt tosiaan palattiin sitten takas voittojen tielle, miten tästä jatketaan eteenpäin? No, huomenna palautellaan ja olisiko meillä lauantaina seuraava peli, että pikkuhiljaa tästä palautellaan nämä moskat pois ja sitten loppuviikkoa kohden terävöitetään harjoituksia ja sitten ollaan lauantaina valmiina kaata pelin kanssa. Kiitos haastattelusta.